Morjesta! Hyvä lihaskunto auttaa muun muassa ehkäisemään selkäkipuja ja voimaharjoittelu myös parantaa kehon koostumusta ja painonhallinta näin ollen helpottuu. Katsotaan taas seuraavaksi muutama liike, mitä voidaan tehdä ihan siellä kotioloissa ja kotonta löytyvillä välineillä. Alkuun pari lämmittävää ja vartaloa vetreyttävää liikettä. Pyöritä hartiat, pyri tuomaan olkapäät korvaa viistäen. Taivuta ylävartaloa sivulle ja kurota kädellä pitkälle yläviistoon. Tuo kädet olkapäille ja pyöritä. Vaihda suuntaa. Kuminauha jalan alle ja ota nauhan päistä kiinni. Kumarru eteen, pitäen selkä suorana ja napa tiukkana. Niska ja selkäranka samassa linjassa. Lähde hallitusti vetämään käsiäsi koukkuun ja rutista lavat yhteen. Pidä kädet suorina ja kuminauha tiukalla käsien välissä. Levitä käsiäsi ja pyri venyttämään kuminauhaa. Pitäen kädet kuitenkin koko ajan samalla korkeudella. Asetu lantionlevyiseen haara-asentoon ja lähde taivuttamaan sivulle pitäen selkä suorana. Ja sen jälkeen palaa lähtöasentoon. Vastuksena voit käyttää vaikkapa matkalaukkua, johon olet laittanut jotain painoksi sisään. Pidä kyynärpäät kyljissä koko liikkeen ajan. Koukista käsiä kyynärpäistä hartioiden tasalle, pitäen kämmenet itseäsi kohti. Pidä hyvä ryhti, vatsa tiukkana ja pieni jousto polvista. Pyri jumppaamaan joka päivä, noin 15-20 minuuttia, jos mahdollista. Pyri myös siihen, että viikoittain nostat maltillisesti vaatimustasoja. Esimerkiksi suoritustekniikkaa asteittain vaikeuttaen tai vastustajakuormaa asteittain kasvattaen.